Tänään minä voitan tämän kilpailun. No niin! Oi. Tänään Kaapo osallistuu Dirtsin MM-kisoihin karsintoihin. Ja Kaapo aikoo voittaa sen. Lähdetään seuraamaan. Tätä ollaan odotettu oikeesti pitkään. Mä oon treenannut tätä melkein joka päivä. Odo! Veikkauksia, kuka voittaa tänä vuonna? No jos nyt ihan suoraan sais veikata, niin se on toi meidän Cape Hole Co-Zonen. Terppi ja Veetun kanavalta Leevin kanavalle. Pistetään takaisin terkkuja. Tänne on tullut joku tällainen airtrack. Katsotaan, toi on mun lemppari asia. Mä tein yhden tuplapäin. Joo. Ootellessa kisan alkamista päätettiin heittää vähän temppuja airtrackille ja tossa oli ensimmäinen temppu. Tässä voi olla, että lähtee jotain muutakin settiä täällä airtrackille. Tuntuu aika pehmeälle toi airtracki. Joten katsotaan, jos vaikka lähtis fullin backup. Mä otan testin tripla fulli. Mä teen vaan silleen. Ja siinä näette, kun mä lähden testaamaan tripla fulli ja oishan se mennyt kevyesti tostakin. Menis. Tossa ei ollut yhtään vauhtia, joten ihan sama, mä lähden tekemään sitä tripla fulli. Helppo. Let's go. Sieltä se meni. Mitä? Tuplakabuum. Okei. Okay. Let's go. Ette. Mitä? Mitä? Mitä toi jätkä näytti? Tuplakabuum. Tuplakabuum. Joo, ei näin. Jos näette videot, niin mä lähden tosi lähelle tuota reunaa. Mä en tiedä uskallanko. Pitäisikö mun tehdä? Pitäis. Okei. Mä en oikein tehnyt pihalla. Mä oon tehnyt vaan niinku patialle joskus. Mitäs teet? Mitäs teet? Fullin backup testi. Mä lähdin kipittää ihan täysin ja oishan se tosta mennyt. Kyllä sä teet. Aina voi testaa. Okei, nyt mä tuun kuolemaan. Noniin, nyt mä oon valmis tekemään se fullin backoutin ja katsotaan mitä tapahtuu. Ja sieltä lähtee. Mitä? Let's go! Ihan easy. Ja sieltä Pistäkää tilaukseen. Let's go. Onko Kaapo valmiina? Mä olen valmiina. Let's go. Okei. Se on MC Oge. Let's go Oge. Oge. Sit hypätään suoraan kisa alkamiseen ja Oge heittää tupaan. Mulla on kovat luotot Kaapoon. Toivottavasti ne on oikeassa. Mun vaistot. Oi. Let's go. Tää koko aika vaan hyppii jengi oikeesti. Mä ees kerkeä kuvaa kaikkea. Äijä tuli kyleelle. Näytti hupaiselta. Oliver tulee seuraava. Toi oli sikki. Jep. Patrick! Noni, Gaideri kartsaan. Let's go! Mitä? Yeah, it was good. Let's go. Yeah. Ole Kaapo, kohta sun vuoro. Jännittääkö nyt? Ei. No. Ei jännitä. Mä menen seuraa Kaapo. No niin, Kaapo. Come on! Kaapo, onpa menetty! No niin, let's go. Heitä! Mitä? Se on meidän miehi. Nää on ihan hullu jät, mut mä veikkaan, että Kaapo sai ehkä eniten pisteet tosta. Mä en tiedä, että tää Dutchkis on tällainen. Siis nää vaan niinku legit kuolee tuolta ylhäältä alas. Jep, tää on ihan sairastu meininki. Kaapo on sellainen oikeesti alien. Siis tiedä sen tempun nimeä. Mitä? Sieltä hyppää vielä ekan kierroksen viimeiset hyppäät. Ai että nää olis siistejä nää hyppäät. Mitä ihmettä? Ei niin hyvin. Sieltä kyllä päästään jatkoon. 4, 3, 2, 1. No niin, nyt on mennyt ensimmäinen erä ja sen perusteella, mikä on kärkikolmikko? Kaapo, Victori, Ara. Tuo meidän pitää kannustaa, totta kai. Sitten alkoi tokakiakka eli klassikkiakka. Minkälainen Ara lähtee? Ihan niinku täysiä vaan. Ihan päättömästi täysiä. Just näin! Just näin. Sitten sitä jengi alkoi nopeasti tippua tornista ja ai että nää on mitä. Ei. Mä otan katsojat nyt haltuun. Ja nätliä. Puhuttiin, että lähdetään täysillä testaamaan. Niin. Oi. Aina voi testaa näköjään. Tää. Oi. Se vetää rehdisti tonne. Osa heikommalta lähtee henki. Kaapo lähtee kohta tekee kans. Kyllä. Oi. Kuulemma ottaa yleisön haltuun, joten se kannattaa täältä kuvailla. Yleisön haltuun. Ja otti yleisön haltuun. Siellä se on. Otettiin vähän yleisöön kontaktia. Kaikki on katsottu tuomareihin, niin mä olin yleisö. Vähän erilainen. Ja yleisö oli ihan haipeen. Kyllä. Katsotaan mitä seuraava kiekko tapahtuu. Toivottavasti pääsit finaaliin. Kaapo. Sitten on Kimi ja Victori top 3. Yes! Kaapo, pääsit finaaliin, joten yes. Nyt on mahtuu näyttää koko Suomen kansalle. Kyllä se Kaapo on kovin jätkä kyllä. Aika on koittanut. Kyllä Levi. Ja sit jatkoon.
Ja sieltä starttaas viimeinen kierros ja nää hypyt vikakiekalle oli aivan sairaita. Katsotaan. Siis niinku nää vaan kuolee tuolla tornista. Tosi hyvä. Sieltä. No-handerinen. Oi, Tonni Kartsa, mitä ihmettä. Kohta Kaapo. Sieltä. Mitä? Toi oli legit shokki. Vittori heittää ihan crazy setti. Nyt kiivetään Kaaponkaan voitto. Toi oli törkeä. Viimeinen hyppäin Kaapo. Eli Kaapon voitto riippuisi tästä hypystä. Kaapo! Let's go! Let's go! Noniin! Ja sieltä! Mitä? Ihan sairaan. Siis päätön äijä. Nyt mun mielestä varmistui se, että Kaapo tulee voittaa tän kisan oikeesti. Sieltä. Se meni hyvin. Se meni hyvin. Ihan sairasta. Kuumotuksen. Meillä on meidän voittajan julistuksen aika. Dutch Diving World Tour Helsinki voittaa 2023. Kaapo!